Meet sä tota päiväkotiin tänään? Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään lähdetään kattoo lähemmin meidän päivää. Aamurutiinit hoidetaan tässä, lähdetään viemään molemmat lapset tonne päiväkotiin. Mä vien aikaisen Inka vie sitten Bella perässä ja sitten mennään suoraan töihin ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. Meillä on siellä pari autoa heti odottamassa, mitä ruvetaan edistämään sitä niin kuin myyntiin asti. Alphardin kelasin laittaa tässä myyntiin. Nyt on ollut viime aika vähän kylmät aamut. Mutta tosiaan 184 tonnia tällä on nyt ajettu. Oikein näpsäkkä peli jollekin seuraavalle. Nyt on työpäivä taas alkanut ja tossa olisi nyt pari autoa, mitä me ruvetaan Inka kanssa duunaamaan. Inka tulee totta kai vähän tossa myöhemmin, kun vie Bella vähän myöhemmin päiväkotiin. Eilen tuli välitysmyyntiin tämmönen Honda Odyssey RB1, elikkä semmonen valmistuu, on alustasarjaa, on vannetta, on putkistoa ja ei ole mikään tämmönen tylsä perheauto. Tää on ihan 7-paikkainen ja täällä tosiaan on viimeinen penkkirivi. Täällä tällä hetkellä talvirenkaat kyydissä, mutta erittäin paljon on tilaa 7-paikkaiseksi autoksi. Mahtuu tämmönen 190-senttinen kaverikin sinne, tosi hyvin istumaan. Toinen mitä valmistellaan on tämmönen Toyota Voxy. Tää on 8-paikkainen. Näitä ei kauhean paljon Suomessa oo, mutta tää on vähän astetta pienempi mitä Alphardi. Ja samoiten penkit nousee tonne ylös. Kaikki puoli jees, on liukuovet sähköisesti molemmin puolin. Tää on 2-litrasella bensakoneella, avaimetonta käynnistystä ja erinomainen kulkine tilaa kaipaavalle. Vaihtoehtona meidänkin talouteen on tämmönen mahdollisesti uudempi vuoksi tai sitten Velfire. Todennäköisesti Velfire olisi sitten se, mikä meille voisi tulla. Mutta se ehtii varmasti muuttuu mieli monta kertaa ennen kuin sitä varsinaista päätöstä tekee. Mutta Alphardi tilalle joku uudempi tila-auto. Vaikkei meillä olekaan kuin 2 lasta, mutta se on vähän niin kätevä, kun on oikeasti tilaa paljon. Ei tarvi miettiä koskaan, että meistä tavaraa laittaa tai jos tarvii käydä hakemassa jotain, niin on aina semmoinen auto pihalla, että mahtuu. Sen verran sain nyt itse tehtyä, että mä sain molemmat autot tarkastettu tässä nosturilla ja Inka tulee ihan kohta puolin, niin yhdessä sitten ruvetaan putsaamaan näitä. Täältä se rupesi heti vääntämään. Tää on ihan järkevä säilytyspaikka näille renkaille. Tää on siis samalla tavalla rakennettu, mitä toi kyseinen parvi. Mä päätin, että mä roudaan renkaat tänne ja tästä roudaan sitten alas, kun auto menee kaupaksi. Tulee kohta Muovihaka Oy:ltä käymään täällä. Tosiaan toi matto tuli heiltä. Tulee näyttämään muutamaa mallivaihtoehtoa. Oli tosiaan tuohon ramppiin ajatus, että siihen tulisi sitten mittatilausmatto tietyillä logoilla sitten ja tulisi paljon näyttävämpi tästäkin. Tsekattiin vaihtoehtoja tähän. Tätä nyt soviteltiin ja testattiin, että miten tämä pysyy tässä jyrkässä rampissa, mutta tämä matto oli nyt ideaalein. Tämä on pitkänukkainen. Niin tää paras vaihtoehto tähän. Et tässä on niinku pitoa kans sitten, kun kävelee tässä. Tolla kyseisellä materiaalilla se tulee sitten 2 osassa tähän, koska sitä olisi saanut vaan 7 metriä pitkää ja tää on about 760 kokonaisuudessaan, niin se tulee sitten 2 osassa. Funtsin logo ja miten ne asettuu tohon ja katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun se on saatu aikaiseksi, että miltä se näyttää. Inkalla loppukin työt. Nyt menee hakemaan kakat tuolta päiväkodista, eskarista ja mä jatkan täällä 5:30 asti. Heippa. Inka sai pestyä nyt ton Voxyn, mä kuivasin äsken sen ja lähden nyt kuvaamaan lappuovelle ja mitä mulla menee, 15 minuuttia vaan. Palaan pian, olen lähistöllä asioilla. Saadaan tää sitten nettiin vielä.
siitä seuraavaksi nettiautoilmoitusta laatimaan. Parhaillaan editoimassa. Inka ja Bella tuli nyt tänne. Veivät Benkun äsken säbätreeneihin ja nyt te... Mitä Benku, treenit 45 minuuttia? 55 minuuttia, niin sit käyvät hakemassa. Mun loppuu kohta kans työpäivä ja sitten kotiin päin. Me tultiin nyt kotiin, Inka meni kaupan kautta ja menee hakemaan Benku treeneistä. Noin ja... Tuo! Nää niinku oikeesti vaatii koko ajan, että neet kutistetaan. Ihan koko ajan. Vaikka kuinka paljon oot kutittanut, niin koko ajan pitää kutittaa lisää. Siitä neidillä vähän välipalaa. Eilinen ilta menikin sitten perusrutiinien parissa. Alustavasti hieroin tuosta Voxysta kauppoja. Asiakas tulee sitten kohtapuoli tänne ja katsotaan meneekö toi Voxy sitten kaupan. Se ei sit kauan myyntirivissä viihtynyt. Mut mikään ei ole varmaan ennen kuin on soppari kuitattu. Ollaan tossa nyt Odysseita sisäputsattu aika lailla, ja Inka jatkaa sitä parhaillaan ja mä teen tässä muita hommia. Otin just sähkösopparin tonne toiseen halliin ja edistän hommia niin sanotusti tässä koneen ääressä. Voxysta tehtiinkin sitten kaupat. Asiakas lähtee sillä sitten rullailemaan ja erityisen iso kiitos ja onnittelut uudesta autosta. Mun mielestä se on vaan piru tyylikäs yksilö. Inka on ollut niin reipas tänään, niin lupasi tarjota pizzat sille, niin että käydään nyt lounalla. Mennäänkö Mitsu? Mhm, saa ajattelusta. Jep. Ruuat noudettu. Mennään nyt takas tänne talolle syömään. Tuli eilen välitysmyyntiin tämmönen Altezza manuaalina. Tästä ei ehitty mitään myynti-ilmoitustakaan vielä tekemään. Tänään teen kaupat siitä. Asiakas tulee hakemaan sen sitten viikonloppuna. Ja sit mulle tuli työn alle IS350 Lexus. Teen siihen valomuutoksen ja samalla vaihan öljyt ja öljysuodattimen asiakkaalle. Ja asiakas tulee sitten huomenna hakemaan. Mä tuun tän varmaan illalla tekemään. Noissa valoissa menee vähän enemmän aikaa. Saa sitten ilta myöhään rauhaksi tehdä. Tässä nykyään on pohtinut, että miten siistii, kun voi tehdä asiat täysin niin, miten haluaa niin kuin tehdä asiat. Tosi jees, asuu lähellä, että ei ole semmosia pitkiä työmatkoja. Voi mennä niin kuin ihan täysin sen kaavan mukaan, mitä itse haluaa. On se vaan siisti homma ja tuntuu niin täysin omalta jutulta tää koko homma, että mageeta. Jos yhtään olet miettinyt yrittämistä, niin kannattaa ehdottomasti lähteä toteuttaa. Jos on jotain suunnitelmia ja visioita, ne ei toteudu ilman, että sä lähdet niitä toteuttamaan. Nyt olisi niinku ajatus ottaa tätä somea paremmin haltuun, lähinnä näitä videoita, saada näistä mielenkiintoisempaa, katsottavaa. Eli mä tykkään siis tehdä videoita, mä oon tehnyt pitkään tätä somea ja teidän avulla mä oon myös tässä pisteessä. Iso kiitos siitä jokaiselle teille, jotka jaksitte katsoa. Muuten en olisi kyllä varmastikaan tässä, mitä mä tällä hetkellä teen. Mulla on visiot siihen, että minkälaista mä haluaisin mun videoista. Ja pitää yrittää löytää semmonen aika, että panostaa siihen ehkä vähän enemmän. Mutta toisaalta se on ollut taas mun juttu tämmönen, että se on tämmöstä vapaamuotoista settiä vaan. Mut katsotaan sitä tässä ajan kanssa, että haluan luoda jatkossakin mielenkiintoista ja mielenkiintoisempaa sisältöä. Sitten tuli asiakkaalta tämmönen M5 työn alle ja tästä lähdetään yrittää elvyttää näitä umpion pintoja. Eli täällä on tuommoista ajan tuomaa jälkeä ja sitä vesihiomaa ja hartsittamaa ja katsotaan minkälaiset niistä sitten saa. Kotona käyty ja nyt mä oon tässä tätä iltaa vääntänyt täällä kello 12 tällä hetkellä, mutta mä tätä IS350 tällä hetkellä duunaan. Mulla on toi valomuutos tossa kesken. Öljyt mä siihen aikaisemmin justiinsa vaihoin. Toinen on mulla täällä purettuna. Siinä on toi ite lasi tällä hetkellä, runko. Täällä sitten noi kaikki osat, mitkä on purettuna ja siihen sitten
varjostimen muokkausta. Ja joo, semmonen homma. Mut joo, ensimmäinen tässä on tällä hetkellä työn alla, nää olisi ajatus tänään saada tehtyä. Tää duunata valmiiksi ja mennä sit kotiin nukkumaan ja huomenna uusi päivä. Bemarin valot tuli kans nyt tehty sillä lailla, mitä itse pystyy. Sitten tää IS350 valomuutos tuli tehty ja öljyt tuli vaihdettu. Eli nyt tossa näkyy toi kuvio, kun se nousee nyt oikealle puolelle. Kello on 22 tällä hetkellä yöllä. Kun on päättänyt päivällä, että illalla duunaa noi sovitut hommat, niin sitä myös pitää siitä kiinni. Elikkä se on niinku pakko tehdä ennen kuin lähtee himaa. Ei halua jättää sillä lailla kesken, että jatkaisi huomenna aamulla, koska haluu huomenna hypätä ja toisten hommien kimppuun. Mutta ne tuli nyt tehty, mä menen himaan nukkumaan, seiskalta on herätys ja sitten taas penkkuu päivä kotiin ja uusi päivä lähtee käyntiin. Tai no tänään on jo uusi päivä, mutta muutama päivä taas vierättänyt. Mulla tuli tommonen pussitettu Arista tuohon välitysmyyntiin 2JZ GTE, eli tuplaturbo 2JZ. Ja Toyota Passon sain eteenpäin, Altezza Gitan sain eteenpäin. Sitten tää imppu, siihen on tulossa tänään asiakas kohta katsomaan ja katsotaan meneekö sitten kaupaksi vai ei. Ja ihan hyvä pöhinä on ollut nyt taas päällä. Pari viikkoa oli vähän hiljaisempaa, mutta nyt on taas autot hyvin liikkunut. Kävi katsoa tänään sen toisen hallitilan, vuokranantaja on sinne sen lattian valanut. Sainhan me jo avaimet, että voidaan käydä vilkaseekin tässä työpäivän jälkeen. Impuhan siitä lähteekin nyt matkaa. Tää lähtee Mikkelin suunnille. Kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Elikkä nyt tänne on niinku lattia vedetty ja nyt mä saan ottaa autoa tänne sisälle, sähkötotin tähän. Nyt otan yhden impun tosta sisällä, joka jää säilytykseen siksi aikaa, kun omistaja löytää tallipaikan. Otan sen tänne nurkkaa ja sitten tänne myös myyntiautoja pikkuhiljaa sitten täyttelee. Että pian lankaan sitten tosiaan lisätilaa. No nyt ensimmäinen auto otettu on nurkkaa. Tosiaan mulla on pari autoa, mitkä on täällä sitten säilytyksessä talven yli. Ne mä vedän tänne perälle tiiviisti. Ne on sitten siellä, ettei tarvii liikutella talven aikana. Se lepää nyt siinä. Menen tuohon toiselle hallille. Käyn luovuttamassa yhä S4 Audin ja Outlanderin. Tein valamuutoksen niihin. Asiakas tulee hakemaan, niin saa autot matkaa. Eli Japanista uitettu S4 tuli tehtyä valot ja sitten tämmöseen Outlanderiin, mikä meilläkin on, niin sama homma. Nyt tuossa autot luovutettiin ja hei, erityisen iso kiitos, että jaksit katsoa videon loppuun asti. Heitä kommentti, jos jäi jotain mielen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit ja kanavan tilauskaan jos pahitteeksi. Me nähdään viikon päästä taas uudestaan ja soitellaan perään. Morjesta!